Tiesitkö, että työstönesteet vastaavat tutkitusti 8–16% konepajojen valmistuskustannuksista? Lisäksi pilaantunut neste on ongelmajätettä ja suurin työterveysriski konepajateollisuudessa. Spacness Intelligent Coolant Sustainer on mullistava suomalainen innovaatio, joka ratkaisee vesiliukoisiin työstönesteisiin liittyvät haasteet. Spacness ICS samanaikaisesti sekä puolittaa nesteen käyttöön liittyvät kustannukset, ongelmajätteen tuoton että merkittävät työterveysriskit. Spacness ICS on ainoa laite, joka automaattisesti eliminoi nesteestä kaikki merkittävät epäpuhtaudet, mittaa ja analysoi nestettä reaaliaikaisesti sekä optimoi sen ominaisuuksia vuoden jokaisena hetkenä. Spacness ICS on erinomainen hankinta, kun haluat parantaa kerralla yrityksen tuottavuutta, vähentää ympäristökuormitusta sekä lisätä työntekijöiden hyvinvointia. Lisää tietoja osoitteesta spacness.com.